Kansalaiset. Rauhaa rakastava kansamme on joutunut raaan hyökkäyksen kohteeksi. Vihollisen taholta on tapahtunut lukuisia rajaloukkauksia, joiden johdosta me esitimme tarmokkaita vastalauseita, mutta ilman mitään tulosta. Vihollisen sotavoimat ovat sopimuksista mitään välittämättä ja ilman meidän antamamme aihetta ovat suorittaneet säännöllisiä ja laajoja sotatoimia maamme kaikissa osissa ja kohdistaneet ne täysin suojamattomia paikkakuntia ja rauhallista siviiliväestömme vastaan. Mahdollisuutemme selviytyä tästä puolustustaistelustamme ovat koko kansan sitkeyden ja periksiantamattomuuden varassa. Karaistuneet puolustusvoimamme käyvät rohkeina ja hyvin varustettuna taistelun maamme vapauden ja kansamme elintilan ja vapaan yhteiskuntamme puolesta. Jalkaväkikomppania 1, 2, Kari kiertää kohteeseen, Antti, Ilmari, 55, teestä kuuntelee. Kiitos urhoollisten taistelijoidemme, linjat on kuitenkin valtaosin saatu pidettyä. Isku 7, 4, Simo, alkaa 1600, kesto 2 minuuttia. Kannustamme heitä samoin kuin kaikkia niitä miehiä, naisia, joita rintamalla tai kotiseudulla erilaisissa tehtävissä uhraavat innolla työnsä, ponnistuksensa, puolustuksemme hyväksi. Häivytys 6, 1, Yrjö, alkaa 3, 2, 1, tuli vapaa. 18. toukokuuta on vihollinen aloittanut ilmahyökkäyksen. Tästä kuuntelee. Hetki varmistan. Kansalaiset, tehkäämme kaikkemme itsenäisyyden turvaamiseksi. Tulevien sukupolviemme onnellinen ja rauhallinen elämä on tämänhetkisen ratkaisumme varassa. Sotatoimet rintamalla jatkuvat armottomina ja raskaina. Toistaa. Mutta joukkomme ovat sinnikkyydellään ja urhoollisuudellaan saaneet pysäytettyä kotiemme rauhaa uhkaavat viholliset. Pitäkää asemat. Lupaa ei myönnetä. Pitäkää asemat. Näissä ankarissa taisteluissa koetellaan nyt periksiantamattomuus. Game over. Ja tähän päätämme sotamuistelmat-osiomme vuosien varrelta ja seuraavaksi musiikkia. Keskeytämme musiikin ylimääräisen uutislähetyksen vuoksi. Tänään noin kello 19.30 on Helsingissä, Tampereella, Raisiossa, Jyväskylässä ja Oulussa tapahtunut räjähdysten sarja, joita epäillään terroriteoksi. Kerromme tilanteesta lisää kello 20.15 alkavassa